No? Äiti se on onnellinen. Säilyy se kruunu suljettuna. Tässä kuluu tyttö kesää ja syksy ja talvi ja kevät muutamaankin kertaan. Hyväile Janne ja tuuli, tuuli. Hyväile kättä, joka irrottaa veneen. Jäljelle jää ylpeys, joka toiselle taipuu. Har inte deltagit i Herrens heliga nattvard för tre gånger. Ei tule meidän hänen pitkämielisyyttään koetella. Ensin eletään kuukausia epäpuhtauden tilassa ja sen lisäksi ovat Juhan Eriksson ja vaimo Maria lyöneet Herran ehtoollisen laivi kolmasti. Anteeksi kaikilta pyytää tahtoisin. Mä olen mies! No olkaa ne lapset iloisia vaan siitä mitä te olette ja että olette terveitä. Tämän matkan jälkeen asettuu hän aloilleen. Kulapoiden kylmält suojaa.